Mua, please, mä jäädy. Se on täällä helvetin korkea. Koko ajan joutuu nostaa äyriä ja saa edes minimipalvelut kustannettua. Terveykset. Mä en tunta, että olin raskaana. Puhelimessa. Kuka siellä on? Ai terve! Pitkästä aikaa. Mitä kuuluu? Kuka se on? No ei tässä mitään sen kummempia. Kuka siellä on? No älä siinä kärtän tekemään roskat tai jotain. Hus. Sori, niin mitä? Ei kun Wagner vaan tossa. Niin. Ihan tosi. Lontooseen. Ihanaa. Oikeesti. Ai. Ei Wagner mitään töitä saa. Se on sun henkinen. Hei äiti. Minulta jäi Spedespelit näkemättä. Se on niin hauska mies, ettei tällaista tilanteessa Ai että on hieno timantti. Meidän isä ei osta minulle koskaan mitään. Mulle ei osti sulle. Hän on jo hukkia, mutta niitäkin vasta kun minä pyysin. Sissio! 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 Joo. Kyllä mä susta tykkään. Kaikesta huolimatta.